Moi, tänään pelataan Simpsoni-peliä ja täällä pelataan Telon kanssa Simpsoni-peliä. Miku aina. Niin ja tän pelin meille antoi Stella GT111. Lämmättiin. Tuo Seevetin mursu. Vittu, sä pelaat yksin. Niin, koska ei tässä vielä ole semmoista. Sä ohjaat. Jee, bileet! Anna. Läskimo, se hyppää veteen! Ui. Homerista tulikin... Get wrecked! Homerista tulikin yhtäkkiä joku... Rondiver. Jääkö totta? Turpaa lyö sitä. Ui. Täydellistä. Henry. Syöni sitä. Niin, pane ympyrän siihen röyhtäät. Ympyrää. Tuplaröyhtäys. Pane X tai... Oho, sää tuli ihan kunnon. Mähtää ihan kunnon. Just noin. Pistää kaiken paskaksi tää homma. Syö, poika, syö. Herra, jästä sen turpaan. Täydellistä hommaa. Täydellistä. Mätä nyt ne suuhun. No mieti mihin menet. Vaikka sinne. Duff. Duff. Duff chikalaka boo. Ihmo nyt pitää mennä. No, mä seuraan sitä hemmetin jänistä. Missä se hemmetin jänis on? Oho, ei muuta. No, liiku vaan eteenpäin. Sitä polkua pitkin, menet väärään suuntaan. I'm hungry. Hei läski, mä et sinne polkua pitkin. Tätä vai? No vaikka siinä. Ai näin vai? En mä osaa. Mä sun pitää. Pitääks ne just tätä? Mä vähän taida oikeasta. Hei, 2 mulkkuu tuli taas. Tapa sutkin! Homer, tapa ne! Hyvä, just noin. Piereskele vaan, just noin. Nyt levee turpaa siitä. Mitä te ootte? Mitä te ootte? Mitä luulet? Mulla on nälkä! Safkaa! Nyt mä oon vihani! Niin. Ja pitää paskaa. Kaboom! Mä haluun tikkariin. Et saa. Äiti, mä haluun tikkariin. Paino konsertti. Lyö sitä turpaa noin. Sitten kun tästä tulee 2 playeria sitten. Syö. Ai eikö sä oot täynnä? En oo kyllä koskaan nähnyt Homerilla tätä. Mitä vittu? Hänellä on aina nälkä. Ehkä. Tää helvetin mistä tääkin What the... Ai. on. Me vetää nyt tän tasan. Niin mäkin oon. Mä muistan. Mä ollaan vedetty takaisin. En oo ikinä siuka vetänyt tätä. Ai et. En niin, mä oon ihan omalla. Ei vittu mulla ei. Safkaa. Herra, Homerilla on nälkä. Näköjään olikin. Olkaa mursut. Mikä täällä pitää tappaa? Tai esimerkiksi kuka? Tapan oikeesti kaikki. Miten Homer on päässyt tämmöiseen omamieliseen maailmaan? No niin, voit mennä. Mä tapaan teidät oikeesti kaikki! No niin, tulee koko lisää, ei se auta sinua. Eikä tuu, ne tulee tuolta. No sun pitää tuhoa se spavni. En mä tiedä läski pitää turpas kiinni. Niin joo, tiedän, että tässä semmoista teet katsoa. Sekä mun mulla voimaa! Tuo vielä 1 spavni on jäljellä. Tällä ei oo voimaa enää siellä.
bitch. Nälkä. Nami. Syödä nyt vielä vähän sen. Käymään pitääkin. Panen 3. Piip. Jättipi. My cake. Hommeria, mäkin halusin olla tollasessa maailmassa. Tää olisi mitään Se meit vissiin vaan ruokaa. Get wrecked, son. Nick. Noniin. Kaksosyppy! Ui vittu. Ajo, jos mä olisin ollut Homer, mä olisin ainakin juonut ton litkun. Toivottavasti tää ei mene tonne söötin veden alle. Mitä sitä saa odottaa? Luuli. Oot sä? Noniin. Nyt lähtee! Oi, mikä hyppy. Hyppää! Jes, ja nyt hyppää, jes. Oi, mikä hyppy. Joo, pidä vaan turpas kiinni. Me kaikki tiedetään, että sä oot varmaan tosi nälkäinen, mutta meitä ei nyt vittu kiinnosta. Mene nyt ylös. No et sä saa mennä nyt ylöspäin.